hoitamaan ja näin sitten Gambe pistää parikalle juoksupallon tuonne linjan taakse, koittaa pelata, ei onnistu, mutta Seabrook ottaa huonon purun vastaan, nyt olisi Seabrookilla sitten laita sinne sivuun, nyt siellä menee Ekström, kuti lähtee ja se ei paljoa ohi tai yli maaliin viuhu, siinä hyvä tilanne, Jordan Seabrook, anteeksi, se oli Stewart, joka tuolla kikkaili pallon kanssa tietysti eli pientä törmäilyä siellä ilmeisesti oli Koskimaa, kääntää parikka, koittaa jatkaa ykkösellä Strandvallille. Kapteeni ehtii tilanteeseen näppärästi ottaa kantapäällä palloa mukaan. Nyt olisi ollut paikka siitä ja näin siinä myös tehdään Stewart. Ja nyt tuleeko Strandvallin paikka? Ei, tuleeko toinen? Parikka koittaa tarjolla hyvin, nousee Honkanimen tukeman hyökkäystä, mutta ei saa palloa kunnolla haltuun. Ei mene ja näin Dafa joutuu sitten laittamaan alaspäin ja jää sinne kieriskelemään, vielä loikkaa sinne hieman oikeaa polveaankin. Tilanteessa nyt pitkä pallo tavoittaa Stewartin, jonka haltuunotto onnistuu jotenkuten. Stewart suojaa hyvin, murtautuu boksiin. Nyt on vasurin paikka, hyvä kuti lähtee, mutta Jakob Brunel-Arsson blokkaa tuon vedon. Ja näin sitten tilanteesta VPS:n kolmas kulmuri nätisti Cornelius Stewart kahvittaa siinä kaveria. Kaveria siinä vietävänä oli Karl Starfelt. Nyt toivotaan hieman parempaa menestystä. Sebastian Strandvall jälleen tuolla pallon takana. Näin lähtee sitten oikea ulospäin. Se tulee kierteisenä. Nyt lähtee pusku, mutta Ville Koskimaan päästä pallo hieman maalin ohi. Ja siitä ei sen vaarallisempaa paikkaa, mutta nyt ensimmäinen, kolmas kulmapotku oli sitten ensimmäinen, joka aiheutti edes pientä värinää ja haastetta tuonne vierailijoiden puolustukseen. 20 minuuttia pian täynnä ja ei maaleja. Ja nyt paikkaa tarjotaan, hyvä kaukolaukaus lähtee sieltä. Jesper Karlström on laukojana. Karlström nyt laukonut kahdesti, molemmat kurit suuntautuneet yli maalin. Ensimmäinen yritys, se oli vasurilla. Hieman pomppivaan palloon, tässä päästiin vähän asettelemaan ja lähti tuo oikea jalan kuti, ei onnistunut. Gambe edelleen siellä nurmen pinnassa laittaa ilmeisesti nappuloitaan nyt paremmin, kun nyt lähtee vasenta laitaan sitten. Nyt on Honkanimellä kiile, Berglund tulee loistavasti alueelle, Henriksson heittäytyy tilanteeseen ja onnistuu tilanteen hoitamaan. Kylläpä tuli kovaa sieltä vasenta laitaa Berglund, siinä yrittää Honkaniemi purkaa, mutta hieman epäonnistuu tilanteessa, osuu siinä vielä Berglundia pallolla jalkaa ja siitä pallo kimpoilee. Tuo lauluja näkyy, kun isot liput mustavalkoiset sellaiset liehuvat. Sebastian Strandvall antamaan VPS:n kulmapotkua. Nyt se tulee hyvin ja tuonne takatolpaan tuntumaan. Ja siellä on ensimmäisenä Koskimaa ja sen jälkeen on Jordan Brown. Mutta siellä on ukkoa sen jälkeen kumossa. Siellä on Blažević ja siellä on Brown. Koskimaa pääsee pukkaamaan. Pallo menee sinne kohden tolppaa, jonne sinne ryntää Blažević ja Brown koittaa vielä potkaista palloa. Ja laittaa pallon sitten oikea laitaa sieltä. Vedetään liinat kiinni, mielestäni siellä Rex Heppi pelaa taaksepäin Jönssonille. Ja nyt tullaan hyvin boksiin, mutta Björk hoitaa ensimmäisen ja kouu ja pallo maaliin. Kyllä vain taustalta tulee Christian Kouakou ja laittaa pallon maaliin. Siellä on Björk, siellä on Brown. Björkin jalkojen välistä pallo pomppii sinne. Brown on aivan ulkona tilanteesta. Kouakou on oikealla paikalla. Honkaniemi ei ehdi. Henriksson hapuilee tyhjää ja pallo on verkon perillä. Berglund laittaa hyvän vaparin, se tippuu jälleen boksiin. Hieno pusku, ai, että on lähellä, ettei siellä ole 2-0 taululla. No, tilanne oli lopulta paitsio. Olipa nätti tuo Berglundin vapari ja sieltä pusku ja pallo pomppii ja sinne saa jalkaansa Dardan Rexhepi väliin.
Nyt tulee Engström hyvin boksiin, keskittää, loisto keskittyy, se Blažević nyrkkeilee palloa kauemmas ja yleisö on tästä tilanteesta haltioissaan. Ai ai ai, siinä oli Engströmiltä hyvä nousu tuonne boksiin, ava päätyy saakka ja sieltä nätti keskitys, Björk koittaa laukoa kaukaa, pallokin palee takaisin Björkin jalkoihin ja nyt tulee VPS:lle loistopaikasta vapaa potku, ei se kulma potku, vapaa potku. Toivottavasti nyt tämä tunnelma välittyy sinne teille. Täällä on huikea tunnelma, täällä on Valkeakoskella. Strandvall pallon takana, VPS pelaa Europella ja 0-1 tappiolla. Tästäkö se tasoitus tulee? Strandvall, Björk ja Strandvall. Ai, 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 mitä tekee Sebastian Strandvall? Mikä maali, mikä maali? Ja koko yleisö nousee seisomaan, Strandvall ottaa kapteerin auhan, heittää sen katsomaan ja lähettää sinne varmasti tyttöystävälleen terveisiä. Ja siellä menee Cornelius Stewart, ottaa paitansa ja kiillottaa Strandvallin nappula kengän. Laittoi muurin ympäri, Davor Blažević maalillaan oli täysin voimaton tuon kauniin vedon myötä. Ja nyt pusketaan pallo Parikalle, joka on yksin läpi. Kansanosan selvä pallo. Ai, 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 ai. Siinä ei mene kuin muutama sekunti. Ja samassa menee lopulta sitten selostajan kurkkuukin jonkinlainen. Ja lentävä Valkeakoskelan syönteinen. Mutta ei anneta sen häiritä, koska Jarno Parikka jää linjan taakse, jää kauas, kauas ja on totaalisen yksin tilanteessa ja Raita johtaa ottelua lukemin 2-1. 65 suurin piirtein, 63 risat. Ja nyt tulee Parikalle paikka, ohi mikä saksari, mutta pallo ohi maalin ja pahussoikoon se on vielä paitsi jokin. Björk keskittää. Pallo tippuu sinne jonnekin pilkun tuntumaan ja se pomppii sieltä Parikka. Ja pistää sieltä tuollaisen nätin saksarin. Ai että tällaista, tällaista on. Tällaista tämä on parhaimmillaan. 27 vuotta mielestäni ikää. Syntymäpäivä oli tuossa viime viikolla, kun Seabrook nustoi, että miten kaunis oli Seabrookin sisääntulo. Olipa nätti jälleen, katsokaa, Kampe Kampe, no radiossa on vaikeampi katsella, minä voin kuvailla, sieltä tulee oikea laitaa, Jordan Seabrook, hallittu, hallittu keskitys, Kampe Kampe nousee 4 metriin ja puskee hieman yli maalin, aivan vapaasti päästetään Kampe Kampe puskemaan. Jörg ottaa kaunisti pallon haltuun, käyttää Engströmillä ja lähtee etenemään, vasta kiertää helposti Karlströmin, mutta hieman jäänyt siihen koikkelehtimaan. Strandvall, veto tulee, aikun hyvä veto, sieltä lähtee Sebastian Strandvallilta. Ja kyllä joukkueen kapteeni on näyttänyt, että näissä peleissä homma kulkee. Ja tämähän on kiva, Sebastian Strandvall on iskenyt 2 maalia Veikkausliigassa. Ja on nyt iskenyt sitten 1 maalin eurokentille. Vaan Bruno Pakkanen toinen vaihto, se ei hamaa tulevaisuuden, kun Strandvall nostaa sinne, nostaa boksiin, mutta sieltä BP puskee pallon sitten kauemmaksi. Hyvä, hyvä chippi, ja nyt on ohi, ai, ai, jälleen Gambe, Gambe pääsee laukomaan, käy antamassa sitten siellä alafemman läpsyn vielä syötötarjoilleelle. Anthony Dafalle, sieltä tulee Dafaan nosto tuonne puolustuslinjan taakse. Hetken näytti, että Kampe Kampe on paitsi, jossa hän laukoo terävästi vasurilla. Ottelunsa 15 vuotta, 7 kuukautta, 14 päivää. Sieltä lähtee oikea jalan kierteinen tuonne hyvin linjaan. Nyt tulee paikka, kouko, kouko, lauko! Ai, ai, mikä kuti sieltä lähtee. Mutta hieno on Janne Henrikssonin heittäytyminen. Ja Söderström nyt kärjessä, kunhan nyt tulee sitten Bergruutin jälleen erittäin, erittäin hyvä kierteinen. Ja se tulee sinne takaa, ei takaa tolpalle, mutta pelaaja massan taakse. Ja sieltä koittaa oikealla jalalla pistää sitten
pallon sisään. Sisään en nähnyt kuka oli. Epäilen Björkströmiä. Vahvin epäily. Nyt pelataan sitten oikealta juuri kun pääsee laukomaan. Niin nyt tulee sitten Jordan Seabrook ja chippaa loistavasti. Ai että, ai mikä paikka. Ja näin kun sain sanottua, että Jordan Seabrookille ei ole palloa pelattu, niin sitten pelataan. Ja aivan käsittämättömän kaunis keskitys jälleen. Ja linjalla saa hieman päätään väliin, mutta hieman liian vähän. Ja pallo menee muutaman sentin maalin ohi. Ja näin sitten Özkan ei saa palloa myöskään. Ja Engström, mikä vastaantulo. Yleisö jälleen se arvostaa näitä pallo maaliviivalla. Mikä menee? Oi, pyhä jysäys, Davor Blažević. Halaa palloa kuin siinä halataan kuin uninalle. Taistelee, pitää palloa tuolla armottomassa vesisateessa Jordan Seabrook. Ja tulee sieltä, tulee boksiin, murtautuu tähän, mikä kääntö. Tilanne jatkuu, boksissa ollaan edelleen. Björk ja keskitys tulee linjalla päineen välissä, mutta Davor Blažević nousee korkeimmalle ja koppaa pallon haltuunsa. Sade sakenee, Brown onnistuu pelaamaan Dafalis, jota kahden vierailijan välistä. Ja nyt ei ole paitsia, Seabrook läpi ja kaadetaan. Seabrook kaadetaan boksin rajalla, yleisö on aivan vimmattuna täällä. Tuomari näyttää, ei ole mitään, ei ole mitään. Siellä tulee täältä, nähdään uudestaan ja pilli soi. Ja näin tämä ottelu on päättynyt ja kyllä siinä vietiin VPS 103. maali, vietiin pilkku. Se on selvää. Jordan Seabrook edelleen kyörii tuskissaan tuolla alueella, mutta tämä ottelu on päättynyt. Ja VPS voittaa ottelun lukemin 2-1. Vielä paikkaillaan. On aika kiittää teitä, hyvät ystävät, seurasta. Oikein mukavaa. Ja näihin kuviin, te jotka kuvan kanssa tätä katselette, on mukava päättää tämä ilta, kun VPS tulee ja ottaa kyllä, että ottaa tämän valkeakoskelaisyleisön, ottaa sen täysin. Yleisö on aivan pähkinönä, se on haltioissaan. Nyt meidän on aika kiittää teitä seurasta. Kiitoksia Kannisen Markulle sinne Radio Vaasan studioon. Hoidit jälleen sitten tuon äänitarkkailijan homman. Kiitoksia Siltalopin tuotantotiimille, jotka mahdollistitte tämänkin ottelun näkymisen sitten kaikille raidan kannattajille. Oikein mukavaa torstai-illan jatkoa. Kuulemiin ja jossain vaiheessa myös näkemiin Valkeakoskelta iloisin raitatunnelmin.